Mun terveisiä äidille! Terveisiä kameramiehelle! Mun mielestä mitä siellä lukee. Nyt onhan sumeen pitkiä miele. Ei mä en sitten kuulu. Meitä on 3 ihmistä. Sä et ollut mukana vai? No Marelle otetaan pullot kanssa. No Mari juo 7. Mare juo ainakin 7. Mitä? Missä on jotain? Miten paljon tuolta tulee vettä sisäksi? Tiedätkö mikä se on? Siis sä oot tosiaan tän meidän nunnaluostarin tulos. Mä oon Apelissa, siis tämä johtava emäntä siellä. Sä oot niinku tosiaan hakenut tänne. Olen. Kerropa miksi sä oot hakenut? Mä halusin päästä niistä mun pahoista tavoistani. Uskonnonopettaja kertoi, että olisi parasta mennä mun nunnaluosta. No onhan se tietenkin hyvä uskoa uskonnonopettajakin joskus. Vaikka ei se välttämättä kaikkein paras ratkaisu ole. Sano mulle, ketä sä rakastat. Rikkua. Ei, poikia riitä. Meidän nunnaluostaja on semmonen tapa ollut, että täällä luovutaan näistä. Joo, se on meidän mainos jo. Eikö Hesarissa nähnyt sen? Joo, kyllä mä taisin länsiväylässä sen nähdä. Ei se länsiväylä ollut mun mielestä. Taisi meidän tää mainospäällikkö olla taas sekoittanut. Mä oon menossa tajin käymään. Oot sä niin isoihin parteihin tulossa? Totta kai kaikki. Mitäs? Joo. Aika hyvä tää harja. On se. Tykkäät sä? Tykkään. Aina pitää aluksi harjata. Totta kai. Hiukset on tosi täynnä. Hyvä ja uunipunaiset poskessa. Ne on oikein, mä kokeilin säkin joskus. Uunipuna poskessa on mikään ruoka. Mä jälkeen pitää antaa ihan ruotsalaiskuutua. Ei tää oli jo kauhees. Mulla on näkyt ihan mustat jo. Oi kamala! Katso mitä tästä punaisen poskista löytyy. Joo ihana puuteri. Kuulii totta kai. On ihana. Hei, kani. Ja siis löytyy kajaa. Ai vitsi. Katso mitä tosta tönästä. Mä en saa sitä auki. Ai ihana tää. Tää on hienoa kaikki tää tavarat takaa. Ai. Tää on hyvä tää Leksana. Ai hyvä. Voi. Mulla ei riitä enää kädet. Mennäänkö me kohtaan sinne parteihin? Joo, lähetään. Onko tällainen kemu? Joo. Ota mä otan hammastahnaa vielä. Pikkusia pitää olla. Noin. Tuliko sitä? Joo, sä oot niin söpö täällä. Meini! Meini! Ei sut